Tervetuloa YKI-testiin Vinnovaan. Nyt hieman ohjeita tästä YKI-testipäivästä ja saapumisesta YKI-testipäivään. Testi pidetään Porissa SAMKin kampuksella osoitteena Tiedepuisto 3. Kuvassa on merkittynä X:llä ja nuolella se, mistä ovesta pääset sisälle, missä testi järjestetään. Sisäänkäynnin edessä on myös parkkipaikat, joihin voit lauantaina jättää autosi, jos tulet omalla autolla. Huomaa, kun tulet aamulla, niin muista tulla ajoissa. Eli katso tarkka aika kutsukirjeestä, jonka olet saanut kotiisi. Siinä lukee se, mihin aikaan sinun pitää olla paikalla testipäivänä. Ja jos tulet kauempaa, jos tulet bussilla tai junalla, niin ota selvää etukäteen, miten bussit kulkevat. Ja nyt Tiedepuisto, missä pidetään tämä YKI-testi, ei sijaitse keskustassa, vaan esimerkiksi linja-autoasemalta on sinne yli 5 kilometriä. Eli suunnittele etukäteen, miten pääset ajoissa paikalle. Ja jos tulet omalla autolla, niin tosiaan oven edessä on mahdollisuus jättää auto siihen parkkipaikalle. Se on opiskelijoiden käytössä lauantaisin. Sitten katsotaan vähän sitä, mitä sinun pitää ottaa mukaan testipäivään. On hyvä ottaa omat eväät ja mahdollisesti myös kahvia ja teetä mukaan, vaikkapa termospulloon, jos haluat syödä ja juoda, sillä lauantaisin koulussa ei ole avoinna kahvilaa eikä myöskään kahviautomaattia. Ja huomaa, että vaikka meillä on tauot pitkin päivää, niin niiden aikana ei lähdetä silti ulos enää kauppaan tai autolle. Eli ota kaikki tavarat aamulla mukaan, mitä tarvitset päivän aikana. Ja ota testipäivään myös mukaan kynä ja kumi. Lisäksi sinulla täytyy olla kuitti siitä, että olet maksanut testin. Vaihtoehtoisesti voi olla kopio verkkopankista. Jos pääsit testiin vasta varasijalta, niin silloin on mahdollista maksaa myös testipäivänä käteisellä, mutta huomaa, että vain tasarahalla. Eli meillä ei ole mahdollista antaa vaihtorahaa, joten varaa tasaraha mukaan, jos maksat käteisellä. Lisäksi on erittäin tärkeää, että sinulla on virallinen henkilöllisyystodistus. Muuten et pääse osallistumaan testiin. Ja virallisia henkilöllisyystodistuksia ovat passi tai EU-maan poliisin myöntämä henkilökortti tai muukalaispassi tai pakolaisen matkustusasiakirja. Ajokortti ei ole virallinen henkilöllisyystodistus, eli se ei kelpaa, kuten ei myöskään Kela-kortti. Myöskään kopiot eivät käy ollenkaan. Testipäivänä katso siis alkamisaika kutsusta ja ole ajoissa paikalla. Testissä on paljon ihmisiä, joten testipäivä voi olla melko pitkä. Se voi olla yli 5 tuntia, eli varaudu siihen, että sinulla menee testissä koko aamupäivä. Ja testissä on 4 osiota, ja näiden osioiden välissä on aina pienet tauot. Milloin tauot ovat ja kuinka pitkiä ne ovat, niin sinä saat ohjeita sitten valvojilta testipäivänä.
Huomaa myös, että ykitestiin ei saa ottaa sanakirjaa eikä kännykkää. Ja testipäivän aikana kännykät ovat siis kiinni koko testipäivän. Kun sinä aamulla tulet paikalle, niin ne kerätään pois. Eli kaikki kännykät otetaan pois koko päiväksi. Ja sinä saat kännykän takaisin vasta, kun koko testi on loppu. Eli taukojen aikana sinulla ei ole mahdollisuutta käyttää kännykkää. Tämä tarkoittaa sitä, että on hyvä sopia kaikki autokyydit ja lastenhoidot ynnä muut tärkeät asiat ennen testipäivää, koska testipäivän aikana sinä et pysty soittelemaan niitä enää. Koulumme on savuton oppilaitos, mikä tarkoittaa sitä, että tupakointi on kielletty koko koulun alueella. Tupakkaa ei pysty siis polttamaan koko testipäivän aikana. Eli vaikka meillä on taukoja, niin taukojen aikana ei lähdetä ulos, joten myöskään tupakalle ei pääse kesken päivän. Vain sitten ennen koko testiä ja testipäivän jälkeen. Päivän aikana sinä saat ohjeita testin valvojilta ja niitä kannattaa kuunnella. He kertovat vielä enemmän aikatauluista ja antavat sinulle muita ohjeita. Ja jos sinulle tulee kysymys testin aikana, niin on hyvä nostaa käsi ylös ja kysyä valvojalta, eli se on sallittua, jos sinulle tulee joku aikatauluun tai muuhun tekemiseen liittyvä kysymys. Ja kuten sanoin aiemmin, testiin tulee paljon ihmisiä ja sen vuoksi kaikki testiin tulevat jaetaan pienempiin ryhmiin aamulla. Ja sen pienemmän ryhmän mukaan sinä sitten saat aikataulun, milloin on mikäkin osio ja milloin teidän tauot ovat. Nämä selviävät sitten itse testipäivä aamulla. Ja tauot on tarkoitettu myös WC:ssä käynteihin, eli varaudu siihen, että kun tehdään testiä, niin silloin ei lähdetä vessaan. Testitulokset tulevat vasta noin 2 kuukautta testipäivän jälkeen. Eli sinä saat kotiin postissa todistuksen, mitä arvosanoja sait testistä. Ja testivalvojat eivät siis tarkasta sinun testiäsi, vaan testit lähetetään eteenpäin ja ne tarkastetaan muualla. Tästä syystä testivalvojat eivät siis tiedä, kuinka hyvin onnistuit, eivätkä pysty antamaan palautetta sinulle, miten testi meni. Siitä täytyy odottaa 2 kuukautta. Erittäin tärkeää on se, huomaa tällainen, että jos yrität huijausta, niin siitä koituu seurauksia. Esimerkiksi toisena henkilönä esiintyminen on rikos. Ja jos sinä yrität esiintyä toisena ihmisenä, niin siitä ilmoitetaan aina poliisille. Ja kaikki muutkin huijausyritykset, jos esimerkiksi yrität katsoa vaikka kaverilta tai keskustella kaverin kanssa testistä, niin näistä tapauksista ilmoitetaan aina järjestävälle organisaatiolle. Ja tämä saattaa vaikuttaa myös esimerkiksi siihen, kun sinä haet vaikkapa kansalaisuutta ja tarvitset siihen testin hyviä arvosanoja, niin kansalaisuuden hakemisen prosessi voi hidastua, jos yrität huijata. Ja myös on tärkeää huomata, jos et tule paikalle, etkä ole peruuttanut tätä testiä,
niin joudut maksamaan silti testimaksun. Eli katsot sieltä kutsukirjeestä, mihin mennessä sinun täytyy peruuttaa testi, jos et haluakaan osallistua siihen. Tässä oli lyhyesti testiohjeita. Tervetuloa YKI-testiin Vinnovaan!